La costanza tiranna del cuore destiamo qual morbo, qual morbo crudele. So chi vuole si servi fedele, non vi amor, se non ve libertà. De mariti il geloso furore, degli amanti d'arco, i cento occhi di sfido, se mi punge, una qualche libertà. Jumalat, täällä sä oot. Miksi sä vastaa, kun mä soitan sulle? Ihme tyyppi. Voi Esko Reppana. Mikä helvetikana hekki tosta tulossa? Järkyttävän näköinen. Sepi on tulossa tänään meille. No se on se lavuori taas tukossa. Sehän tulee sen korjaamaan, että pysy sinä vaan täällä alakerrassa. Täällä tuu häkäseen mua, ettei se näe, missä kunnossa sä nykyään oot. Hirveet. Mitäs puhat? Mitä nää sun piirustukset täällä oikein on? Väität sä, että sä ymmärrät näistä jotain? Näissähän on ihan hirveästi kato numeroita. Ihan varmaan tuolla sun insinöörikoulutuksella ei näin vaikeita niin kuin yhtälöitä ymmärrä. Jumalauta, että on pieni pora. No, pienillä miehillä on pikkaset porat. Susta olisi voinut tulla ihan mitä vaan. Ihan mitä sä haluut. Mut mitä sä teit? Et mitään. Sä et jumalauta jätkä tehnyt yhtään mitään. Ja tossa on sit tulos. Ja nyt on joku kateessa. Ei löydä, ei vaikka oikein teholinsellä kattaa. Noni, onks siellä mulle mitään? Ei oo pikku Eskolle yhtään mitään. No, meipäs ostaa taas niitä nippeleitä. No siellä nyt on kuule yksi palikka etsimässä lisäpalikoita johonkin askartelukerhonsa. Joo, illalla sitten. Okay. Joo. Samoin. Esko, voitko pysähtyä? Haloo? Hei, kuulitko yhtään, mitä tänne kännykkään sulle äsken sanoin? Meillä on
sulla just sellainen kenkähylly, minkä mäkin olisin halunnut aika helvetin halvalla meinaan, niin olisi sunkin palkkarahat siihen riittänyt. No mitäs tää on? Ei seuraa, ei oo kyllä paha. Hei, voitko yhtään nyt odottaa? Ootko sä ollenkaan kuunnellut, mitä mä tässä yritän sulle puhua? Mulla on saatana saappaalle juttelis. Hei, Emboa! Otetaanko Emboa? Kato, näin iso paketti! Hei, voitko yhtään hei odottaa, ettei tarvitse koko ajan kipittää perässä? Voitko nyt sanoa, mitä sä oot kaikella tällä paskalla tekemässä? Sittenpähän näet. Subscribe to Dust for new sci-fi every week.